Salonen. Eetu Heikkilä laittaa kapuloita hänen rattaisiinsa, kunnes jatkosyöttö saadaan perille Forslundille. Forslund kaartelee karkuun Saarta. Forslund ilmaveivi! Alexander Forslund! Nyt on sekin nähty. Alexander Forslund completes the Michigan. 6-1 tauluun. Kenttää. Kotiyleisö vaatii maalia. Otson Rantakari pelaa Manniselle. Manninen maalin kulmalle, ajaa vielä itse maalin eteen. Ja nyt on Jokerilla momentumia, mikä veivi! Ilmaveivillä uran ensimmäinen mestismaali! Veeti Räsänen, mitä sä teet? Hyvää torstai-iltaa Helsinki! Veeti Räsänen näyttää, että kun ensimmäinen mestismaali tehdään, niin se tehdään tyylillä, se tehdään taidolla ja se tehdään helsinkiläisellä magiikalla kiekkolavan päälle. Ja Markus Ruusu on yllätetty ja Veeti